Slippa suorassa. Tän merkimmin täällä keskellä päätä. Vähän niinku armeijassa. Kokardin pitää olla just tässä pään keskilinjassa. Hei, se on hyvää päivää kaikille. Morjesta kaikille vaan. Heti tähän videon alkuun mä haluan kertoa tällaisen ilouutisen. Eli minä olen hankkinut nyt mikrofonin. Eli äänen laadun pitäisi pikkasen parantua. Ja totta kai mä lähdin heti testaa tätä mikrofonia. Kiva kun tää sataa vodaa. Mutta tosiaan mä lähdin heti testaa sitä mikrofonia nauhoittamalla Scanian moottorin ääntä, eli sitä mitä se kuulostaa tuolla ohjaamossa. Eikä oteta siitä pieni näyte tähän heti alkuun. Mut joo, nyt on elokuun alku, eli mä lähdin tällä videolla kertomaan pientä tilannepäivitystä tän työpaikkahommeleiden suhteen. Eli mähän on lupaillut vähän sitä, että elokuun alussa tulisi jotain selvyyttä siihen, että läheekö mä pois tästä nykyisestä työpaikasta tällaisen kärryhommin tonne Etelä-Suomeen. No vastaus on, että tällä hetkellä olen edelleen jäämässä tähän nykyiseen tehtävään. Ja mä uskon sen, että se tietysti voi harmittaa joitakuita, että niitä rekkahommia ei sitten videoihin tule, ei ainakaan sitä kautta, että mä niin kuin pääasiallisesti ajaisin yhdistämään ajoneuvoa. Niitähän voi toki tulla tässäkin työpaikassa, mutta sitten te varmaan kuitenkin myös ymmärrätte sen, että en voi ihan näiden videoiden pohjalta tehdä näitä valintoja, eli tässä täytyy miettiä toimeentuloa, näitä tällaisia elämän realiteetteja yleisesti. Ja tässä videossa mä nyt vielä sitten haluan avata kuitenkin syitä siihen, että miksi mä en nyt tätä paikkaa ottanut. Eli sehän nyt olisi ollut aika mukava sellainen, että olisi ollut kärryllä ajoa paljon. Ja sitten mä oon kuitenkin puhunut paljon siitä, että mä kaipaan niitä haasteita. Ja niitähän siinä olisi varmasti sitten ollut, kun olisi tällaiseen vieraaseen paikkaan lähtenyt työskentelemään. Mutta toisaalta se myös on muutenkin aika iso riski se työpaikan vaihto aina. Ja ne syyt jakautuu oikeastaan työpaikkaan liittyviin, tähän nykyiseen työpaikkaan liittyviin ja sitten minun itseeni liittyviin syihin. Ja siinä työpaikkaan liittyviin syitä nyt oli ainakin se, että ehkä se kalusto näytti vähän sellaiselta, että en ihan niin innostunut siitä. Sitten siinä oli vähän tällaista piirrettä, että mahdollisesti olisi aikataulut ollut aika tiukkoja. Ja sitten ennen kaikkea oli semmoinen piirre, että niin kun palkkahan olisi ollut vähän parempi, se olisi ollut TESin mukainen se täysperävaunun kuljettajan palkka, joka mun kokemus vuosilla on semmoinen hieman päälle 14 euroa. Ja se olisi siis korkeampi kuin mun nykyinen tuntipalkka kuorma-auton kuljettajana. Mutta sitten se kokonaisuus, se kahdessa viikossa tuleva palkka, niin ei välttämättä olisi ollut juuri sen suurempi, koska niin kuin tässä työpaikassa voi päästä tekemään ylitöitä, mutta toisaalta se on kuitenkin vapaaehto. Voit haluta tehdä ne omat hommat ja that's fine. Mutta niin kuin jos vaan ylitöitä on tarjolla ja sellaista ylimääräistä virtaa löytyy ja haluaa tehdä massia, niin mikäs siinä? Niitä ylitöitä siis pystyy tekemään. Siinä uudessa työpaikassa ylitöitä ei mielellään niin kuin kellään teetetä, koska se on kallista. Ymmärrettävästi. Ja mä aloin aika paljon niin kuin arvottamaan palkkaa. Mulla on kuitenkin isot säännölliset menot. Sitten en mä niin kuin lähde vaihtamaan tätä paikkaa hevillä, jos se palkka ei merkittävästi parane. Koska tässä paikassa on paljon hyviä puolia, niin kuin vaikkapa tosi kattava työterveyshuolto. Ja sitten mitä tulee minun liittyviin syihin, niin kuin just nyt tilanne on, sanotaanko vähän tämmöinen kriittinen, että se on ilmeisesti tilanne päällä. Mulla alkaa ihan kohta opiskelutyön ohessa. Mä annan sille opiskelulle tosi ison painoarvon. Mä en halua riskeerata sitä sillä tavalla, että jos mä aloitan uuden työn ja siinä tulee sellainen kauhean hässäkkä, härdelli, henkinen myrsky, stressi, niin mä en halua, että se opiskelu kärsii sen takia, koska tällaisessa monimuoto-opiskelussa, eli työn ohessa opiskelussa, niin on varmasti tosi iso työmäärä, mitä joutuu niin kuin vapaa-ajalla tekemään. Siis muutto tänne Etelä-Suomeen olisi ikävä juttu sinänsä. Suurin osa kavereista asuu täällä ja muutenkin tännehän on tietysti paljon siteitä. Eli just nyt niin kuin tässä tilanteessa tämä työpaikkatarjous on mun nyt pakko sivuuttaa. Okei, ei se mitään. Jatketaan nyt sitten tässä hommassa. Mä pidän kuitenkin silmät ja korvat auki. Voi tulla myös tässä työpaikassa vastaan jotain yllättävää. Ja
ideoita. Pystyy nyt ainakin sitten jatkamaan. Ehkä ei olisi pystynyt uudessa työpaikassa edes kuvaa videoita. Mennään tämmöisellä kuvialla eteenpäin. Katsellaan seuraavissa videoissa, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Tällainen latteesti sanottuna. Ei muuta kuin morjesta vaan.